No niin, iltaa kaikille ja tuossa aiheena nyt toi paraurheilun tämä jälkilöyly tuossa, niin hänet kuuluu tuota ainakin, niin joo, että siinä tota niin toi aiheena tosin tämä. Hetkinen, tuolta päällä jo, ne mitä itsellä kiertää nyt tätä mikrofonista, mutta aiheena tosi tämä nyt oli nämä parayleisurheilu SM-kilpailut tuolla Lahdessa, Pajulahdessa eilen 19. päivä ensimmäistä siellä, niin joo, kisoissahan oli sitä tää, sieltähän tota, nähtiin draamaakin myös, että mulla itselläni sitten tuo oikea, niin oikea pohja sitten tuohon reistaali. Se on nyt sitten, eikö se viime vuonnakin ollut sitten sama pohjekkohan se. Joo, vissiin mä musta jotain kaivaa tuolta jostain, niin se oliko sama pohja vissi ollut, mutta juoksu olisi tonne 500, niin se oli paljon hitaampi ja siinä tota, ei sitten tota niin, ei mitään repeämistä nyt sitten tullut, mutta siinä sitten tota, että pystyn juoksen kovempaa sitten viimeisen satasen, kun tai sen niin kuin se viimeisen pääsuoran, niin jotta riittää kovempaa ottaa siinä sen ihan sen, mutta ei sitä pystynyt juokseen kovempaa, mutta tulihan sitten tota hopeaa kuitenkin, että mut 800 ne jäi sitten juoksematta kokonaan. Ihan kokonaan se juoksematta ja sitten tota, ihan muuten siinä hyvin ja nyt katsotaan nyt sunnuntaina, että voiko sitten kilpailla sitten noin tuossa Helsuhallit ykkösessä, että voiko sitten ollenkaan jos kolme tonnia kylmästä säästä. Tämäkin johtuu nyt, että tämä on niin kuin mitä nyt sitten yksi paraurheilija puhuu, mä viitin nimeä sanoa, kun nykyään sitten johon voidaan loukkaantua ja semmoista, mutta kuitenkin, että tämä on ihme niin kuin käsitys paraurheilussa tämmöinen, ja tosi vaikea muuttaa nähtävästi, huomaa itsekin jo, että mikä sen oikeasti, mikä tämä on. Sä tota, et muka venyttelee oikein, ja vaikka siis on niin kuin maailmalla on menty jo siihen, tähän dymaaniseen venyttelyyn. Ja tämä henkilöhän ei nyt ymmärtänyt, mikä se dymaaninen oikeasti on, koska dymaanissähän se on tarkoitus se koko lihaksisto, ja se, kun lihaksethan on kuin kuminauha. Ja sitten kuminauha, jos on kireä, sehän päksähtää poikki. Että se kuminauha täytyy saada pehmeäksi. Ja mullakin tuossa liinenkin, se oli urheiluhieronnassa ollut, ja ei sillä oli mitään erikoista jäykkyyttä ei ollut. Että se oli se pohkeessa se. Siellä oli kylmää saanut ja eikä ollut kisoja alla, että se on aika paha yhdistelmä. Ei puhuta vammasta, mutta siinä on riski. Siinä just tuommoisessa tilanteessa on riski se loukkaantuminen. Saa tuommoista, niin se tulee tämmöinen, mä en tiedä mikä se on se reaktio, mutta se on aika paha. Ja siitä se loukkaantuminen on tosi helppo, vaikka kaikki on niinku lihashuollot ja kaikki, ja sitten käyty hierojalla ja 2 tuntia hierottu ja lihaksia avattu, mutta ei sitten niin kuin se ihan, sitten tuo sää just on, että kesällähän ei, että kesällä ei tämmöistä ongelmaa ollut ja sitten siinä kasissa, ei kuitenkin ne keihässä sitten sattuikin. Meillä nyt oli tota, Sportsen Nyssillä nyt sitten meillä tota, niin, lähetys pätki ihan hirveästi. Ja nyt huomasin, oli tuossa illalla, eilen illalla huomasin, että oli tietoliikenteessä joku ongelma ollut. Ja se olisi tietysti hyvä, että tässä olisi taas nytkin teen tässä puhelimen kautta, kun tämä on parempi tämä audiosysteemi ja kaikki tuossa. Ja tämä kuva on paljon parempi tehdä näin. Niin tota,
Tuossa Lars Procasterissa olisi tietenkin mahdollista tallentaa muistiin, mutta ongelma on, että kokeilin tuossa testiä silleen, että se ei näkynyt julkisena, mutta tuonne palvelimelle pelkästään, niin tuonne joo, että se testikanava, tai niin kuin tämän testimielessä sitten tein, niin kaikki äänet ja kaikki ihan hyvin, mutta puhelimen muistiin menee, että sitä SIM-kortille se ei saa menemään, että se on muuten hyvä olisi. Yksi keino olisi tietysti, jos tähän saisi ulkoinen joku kamera, joka jos sitten erikseen oma tallennus, ja jonka saisi sitten niin kuin silleen, että sen saisi liitettyä tuon puhelimeen, että se kuva tulisi sen kautta, siinä olisi parempi zoomikin olisi sitten. Että siinä olisi tälleenkin sen voisi olla tämmöisiä kameroita, mutta nämä on talous- tai rahakysymys, että tietenkin kun järjestäjä sitä ostaisi erikseen sellaista. Erikseen tällaista, se olisi aika hyvä. Ja täytyy miettiä, mitä vaihtoehtoja sitten on tuolle tämmöistä varalle. Aika harvinaista se on, että tietoliikenteessä on joku häiriö ollut siellä. Eihän nyt kovin usein ole kovin usein ollut tuossa, mutta ja vissiin mobiiliverkossa se ongelma enemmänkin ollut, että varmasti ollut tuossa, että muualla se. Joo, ja sitten Joo, sitten se oli Keihässähän oli sitten sitä en näkynyt striimillä tosiaan, niin Keihäheitossahan oli sitten urheilija, niin loukkaantui oikein kunnolla, että kaatui pahasti ja polvi, mitä kuulin tietoja, niin siitä mä tuon artikkelinkin tässä tehnyt, niin polvi oli oikein napsaus oikein kunnolla kuulunut ja tai polvilumpi josta oikein, että se otti vähän leikkaukseen ja leikkaamaan aika pahan kuulonne, että siellä ei kyllä oikein kunnon loukkaantuminen. Tällä ambulanssilepaareilla vietiin pois urheilija, en nyt muista kuka hänen oli tullut kysyneeksi, kuka kyseessä on, mutta urheilija ei tervettä päivää näe. Ja joskus se sairaalan kautta sairaalaan joutuu. Että se on semmoista välillä se urheilijan arki. Joo, se on se siinä ja eipä sen draamaa niin kuin sen kummemmin on nähty ja mutta se venyttely, niin kuin puhuin siitä just tästä, niin kuin, että se dymaaninen venyttely, se on maailmalla ollaan menty siihen. Eli siinä just on se, se on paljon tehokkaampi, sillä ehkä sitä loukkaantumisia tosi paljon. Tietenkään se kokonaan poista sitä, mutta päästään minimoimaan niitä. Vammaisurheilussa ilmeisesti aika huono. En tiedä maailmalla, mutta ainakin Suomessa ainakin kuvan kuuluu joiltakin, että venyttelyä korostetaan sitä perinteistä vanhaa venyttelyä hirveästi. Et sitä nyt vähän korostetaan ja nää. Eihän se sillä auta, jos on joku 20 sekuntia tolle jalalle, että otan 3 kertaa joku puolikas, niin ei. Se on sitten sen suorituksen jälkeen, kun sä oot tehnyt ne kaikki, niin kun sen jälkeen se on hyvä tehdä sitten perusteelliset venyttelyt. Täytyykin tehdä. Mutta se dymaaninen on, sit kannattaa kyllä, se täytyy tehdä se dymaaninen liikkuvuus. Siinä monenmoista tehdään liikettä. Karhukävelyä, mitä kaikkea liikkuvuutta tehdään.
jos oikein silleen, että sä oot hieronnassa ollut, niin sä et välttämättä palppovin pitkää tarvitse tehdä silloin, että tehdään muuta kuin saa lämmöt ylös nostettu ja tehtyä perusliikkeet, niin se voi aueta silläkin silloin, että on ollut näin, että sä oot kunnossa jo. Varovainen sä oot, se täytyy olla siellä hyvä lämmittely. Mutta sitten joku tuolla miehet 200 metriä. Ja sitten 200 metriä T20 luokka. En näitä luokituksista ymmärrä hirveästi itse mitään, oikein kilpailen tuossa kyseisessä luokassa. Nähtiin melkoinen pommi, kun Kai Koljonen ja Marko Ruotsalainen teki mahdottoman tempu juoksemalla kymmenysosalleen saman ajan. He sijoittuvat SM-hopealle ajalla 31.67. Tismalleen sama aika. Tämähän ei ole normaali kisoissa niin kuin mahdollista tai tulla niin kuin yleisellä puolella tai veteraaneissa. Niin tämä on melkoinen. Nämä on kaksi kertaa vissiin tehneet, tai toisen kerran aikaisemmin tehneet tämän saman tempun. Että melkoinen suoritus. Että se on tämmöinen kyllä, että kyllä se on aikamoinen ja suorituksena, että tämmöistä aika harvoin näkee tällaista, että tehdään tällainen suoritus, että juostaan niin kuin sama aika. Alppihiihossaan tämmöinen on tapahtunut. En muista vuotta nyt, milloinka tämmöinen on ihan tuolla yleisellä puolella tapahtunut, mutta 13 laskijaa laski kymmenysosalleen samaan kärkiajan. Ihan maailmankapissa. Muista, oliko naisten vai miesten, niin muista sen verran aikaa on, että 13 ne joutui postissa laittamaan järjestäjän ne kultamitalit niille muille. Että näin on päässyt käymään, kyllä näitä löytyy. Ja Formula 1:ssä, kun se oli yritetty aikoinaan, Michael Schumacher ja Brumbet Sparitzella yrittivät tasavoittoa ja autoilla, mutta eivät onnistuneet. Kyllä näitä maailmalta löytyy. Ja moottoriurheilustakin löytyy, että sieltäkin ollaan yritetty vastaavaa temppua tehdä. Joo, sitten miesten 400 metriä, siellähän oli sitten aikamoista, kun Aku Hyväriseltä taas temppuja oli, eikä ei vaan saanut ihan aikansa vielä ihan kunnolla, mutta minuutti 05 edelleenkin ja 88 ollut. En tiedä, mutta voisin aikoihin tulla vielä muutoksi, mutta varmasti tarkastuksia tekevät. Tämä on vähän paraurheilus, vähän hölmöksi, mitä niitä luokkia, kun on paljon, niin en pysty tekemään kerralla, mutta jo minuutti 05, niin se on aika kova aika edelleenkin, että et siinä kunnioitan, että noinkin kovia juoksijoita, että mutta se, että niitä ei näin paljon ole, niin nämä on kyllä sitten, että pitäisi olla erikseen siinä paraurheilussakin, niin pitäisi olla erikseen se niin kuin sanottu ammatti, niin nämä SM-juoksijat pitäisi melkein, että nämä juoksisi tuolla Kalevan kisoissa kaikki semmoiset huiput, niillä olisi ne omat, siellä olisi sitten niiden oman luokan mukaan ja siellä olisi tulosraja. Sitten nämä olisi ihan normaalisti, että se olisi yksi. Ja yksi, mikä olisi niin kuin myös nämä, jotkut niitä lajeja ottaa niin paljon, niin tämä, mikä tämä on, ottelut, se on 11 lajia, kun SM, ainakin talleissa on, mä en muista kesällä oliko siellä jotain lajeja mukana myös, mutta 11, niin 11 otteluna. Niille sellaiset, jotka haluaa niin paljon, niin niille voisi olla tämä ottelu ja niitä ei laskettaisi. Ne silloin ne ei tavallaan olisi niin kuin
mukana siinä normaalissa palkintojen jakosysteemissä menisi sitten niiden ottelupisteiden mukaan sitten, että se olisi niin kuin muista, voisi kokeilla Suomessa paraurheilussa. Varmasti olisi ihan hyvä kokeiltava juttu, olisi ihan hyvänä. Ja siinä nyt oli niin kuin näitä, mitä sitten noihin, ja sitten tuo mediakenttä, niin se on kyllä näkyvyyttä nyt saatiin, että kyllä tuolla niin kisoista, niin kyllä se näkyy tuo striimi aika hyvin. Striimi tosi hyvin, niin siinä oli se VK:ssakin siinä yli 700 kertaa, kun sitä oli katsottu 714, se näyttääkin tällä hetkellä katsottu. Ja joo, semmoinen, ja sitten niin kyllä sitä näkyvyyttä Twitterissäkin se oli niin kuin, se oli semmoista 80 vai reilusti ollut, eli kelle 100 lähentelee ihan suorassa lähetyksessä ollut, ja no Daily Vessel on mitään, mutta tuolla YouTubessa on se 30 alusta, kun ainakin lähetyksen loppumisen jälkeen oli, näkyy tämä määrä. Ja et siinä niinku oli niinku täysissä on niinku aika hyvin, mutta sitten tämä näkyvyys on erittäin huono edelleenkin, että se on niinku tämä just tämä nykyinen mediakenttä, niin tähän on aika ongelmallista tekee tämänkin hetkellä, kun siinä on toi Paralympic, sen kanssa Suomen Paralympic kanssa, niin sen vaikea saada niin kuin sitä näkyvyyttä heidän kauttaan, että puhuin joidenkin kanssa, niin ei siinä ole se, että siinä olisi niin kuin vika minuutta, vika Sports & News Finlandissa olisi se vika, mutta siinä on enemmänkin se, että kun ei niin mediakenttä on vielä, se on vähän murrosvaiheessa, ja sitten näitä vaihtoehtomedioita, niin se ei ole vielä ihan, varsinkin puhutaan nyt urheiluvaihtoehtomedia, täytyy sanoa urheiluvaihtoehtomedia, ettei sotketa mihinkään MV:hen luveta sotkemaan nyt, niin se on vielä murrosvaiheessa, ja että saadaan se tämmöisille pienille, että on Yle ja nää, mutta Ylehän nää, nehän ei sit keskitä tämmöisiin pieniin kisoihin ja saata se näkyvyys tämmöisiin, niin se on iso työ, ja tämä voi 10 vuotta olla vielä tämä murrosvaihe tässä, niin joo, ja sitten mikä on nyt ihan pakko tuoda esille kyllä, että tossa kun se kamerahan oli tämä nyt ei näkynyt varmaan kovin helposti se, mutta siellä oli niin kuin sokeita juoksijoitahan on. Ja sitten kun mediatyötä tehdään, niin sä et pysty keskittymään moneen asiaan. Mitenkään voi keskittyä samaan aikaan. Tämä ihan todistetusti on se, että miten sä voit keskittyä moniin asioihin samaan aikaan, mitenkään. Jos sun pitää ajatella, että se on sokeita juoksijoita myöskin, niin kamera oli niin kuin ollut tiellä. Se oli ajateltu silleen, järjestäjän mukaan tämä oli täysin. Et sen varmaan, että mä en tiedä, kuuliko joku striimiltä, että siellä oli siellä mä viitit ne henkilöt sanoa, mutta ihan vihasti sanomaan, niin se ei mä en tiedä mistään tämmöinen asenne johtui sitten, että piti niin kuin mennä näin sanomaan sitten. En viitin sanoa kenenkään on, mutta se on kuitenkin, että
En tiedä mistä nämä tämmöiset, että ei varmaan tiedä tajusko, että oli suora lähetys, ja sitten kuva kuitenkin on tota markkinoitu ja on sitten niin kuin, tai siis näytetty tullaan, tai laitettu siis moneenkin paikkaan tietoa siitä, niin sitten tieto ei kulje tarpeeksi. Tämä on just tätä, että se ei tieto kulje, niin kuka sitten videoisi yli 5 tuntia tai jotain, niin kuin, tai vilkelle 5 tuntia videoisi, niin ei kukaan pelkkää videoa tekisi. Että kyllä se on niin kuin, jos on pitkä tuommoinen, niin kyllä se on silloin suora. Tosi tämä sovellushan on semmoinen, että sä et näe tästä, kun sä menet katsoa tuosta puhelimesta, niin siinä ei näy live. Siinä näkyy vaan, että siinä on tuo play päällä ja se on stopin näköinen laatikko tuossa ja aika, mitä siinä menee. Ja sitten tuossa alhaalla noin mekajutut. Joo. Nämä tämmöiset siinä, että sitä ei huomaa, että se on live. Normaalistihan kun sulla on joku yksi tietty alusta, niin siinä näkyy, että se on live jonnekin menee. Niin. Että se on tuossa koodausohjelmalla, kun striimataan, niin Laris Broadcaster on niin tämmöinen, niin tällähän pystyy tekemään kaikkea muutakin hienouksia, että sä voi tallentaa muistiin, mutta se, tota, se vaatisi kalliin puhelimen, että kaas kyllä ihan, jos semmoisen pilkkahintaan saisi, niin missä olisi 64 gigaa sisäistä muistiin, niin semmoisen kyllä pystyisi sitten haittaa, vaikka kuinka pätkisi netti, sitten pistää vaan sen tallennuksen, ennen kuin pistää striimiin päälle, niin pistää sen tallennuksen päälle ja sieltä sitten tota, sitten voi sen vaikka ne backbitsuuteen vaikka laittaa sen sitten sen videon. Sä laitan ton artikkelin tonne chattiin, mä en tiedä tuossa, kun tuossa tuolla VK:ssa näyttäisi olevan katsojiota. Meni tuo oikeaan, mutta tämä. Joo. Joo, se ei tota tullut tonne ollenkaan nyt. Kokeillaan se tota kautta, meneekö se sitten. Mielenkiintoista. Mä en silloin tuon Discordin kyllä tuohon kytkenyt, mutta
Meneeköhän se tolle? Aa, nyt se tuli tonne. Nyt se näkyy tuolla, mutta tuliko se tonne? Joo, nää Discordissa nyt jostain syystä näy. Joo, täytyy aika tutkia, mikä tossa sitten on. Ties, tää varmaan saatteen kesken lähetyksen pysty. Taas. Tuohon. No niin, katsotaas nyt. Kellassa lähettää toi. Katsotaan, meneekö se nyt. Tänne YouTubeen se ainakin tuli. Joo. Aha, nyt tännekin. Joo, toimii nyt. Jep. Mitäs täällä on kommentoitu? Joo, tämän valitettavasti venäjänkielisin kommentteihin vähän vaikea vastata. Tässä on kyllä venäläiset katsojat on ihan hyvä, että niitä on tossa, että näkyvyyttään se vaan tuo, mutta ja pitäisi huomioida, jos saisi jonkun, joka osaisi venäjää, niin tuohon, että voisi tätä puolta hoitaa. Tämä on niin hienoa, että on niitä katsojat sitten muualtakin, että ei ole sitä, että se venäläinen tai mitähän nyt tuolla noista kisoista, mitä nyt oli tuolta ultra moniotteluita MM-kisat, niin sieltä mulla isosta Britanniasta ja tuolta Italiasta, niin oli niitä katsojia, niin että tämmösiä, että se on myöskin sitten, kun myös Venäjältäkin vasti on tosi paljon myös näitäkin kisoja seuras, niin ja PK:ssa, niin saa niin kuin katsojaluvut on sitä 10 000:sta 15 000 yhdestä tapahtumasta, niin se on tosi paljon katsojia, että se on kyllä hienoa, että katsoa.
Joo. Niin, viittasin tuon lähetyksenkin nyt uudestaan, että se löytyy myös semmoisella hakusanalla kuin viittien vastauksiin. Mennään tuota sieltä, löytyy tuo kuin Paralympic. Sillä nimellä löytyy myös tämä lähetys nyt sitten. Uudelleen viittasin sen nota, niin tuolta, niin tämä on aika tehokas tämmöinen opinta hiljattain tämän viittaamisen, että miten. Miten sitä viitataan, lähetys, niin se on kyllä aika tehokas, jos laittaa jonkun hakusanan tai joku tämmöisen at-merkillä olevan, niin se on aika tehokas työkalu. Tästä voidaan ja joo, tota. Voisin kyllä tuon, ja mä oon tykännytkin tuosta jo, että mä löydän tuon jälkeenpäin vielä. mutta, tähän tuossa noista kisoista vielä. Joo, tuossa vielä sitten niin kuin, tuosta ottaa tuo kilpailukalenteri tuota vielä. Joo, ensi sunnuntaina. Tuleva sunnuntai 26. päivä ensimmäistä kello 3 iltapäivä, eli kello 15 alkaen, niin on sitten nämä avoimet Helsyn hallit ykkönen. Jos mä olisin 3 000 jos toi jalka sitten kestää. Laitetaan toi tapahtuma tonne. Puhelin just sopivasti, jos näet tuonne sivuun noita kuvakkeita. Tuliko toi nyt minnekään toi? Toi linkki tuli tohon. Mielenkiintoista. Laitoin ton kilpailukalenterin tohon. Olikohan se sen viiveellä? Pitääkö päivittää sellainen? Joo, sen ei tuu tuohon. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Joo. Joo, alusta paikataulu siis tulee sitten sunnuntaina, niin ei 60 metrin juoksuilla alkaa. Ja mä striimaan sen koko tapahtuma. Ja se on sitten. Neljän tunnin striimikös tuossa noin. Joo.
sieltä se koko tapahtuma striimataan. Joo, ja sitten se on tietenkin tuossa sitten. Ja kaikki nuo Helsinki-kisat sitten tulee kyllä suorana, että siitä on sitten viikon päästä noin Helsinki 2 tulee sitten jo. Se on sitten Avemet Helsinki 2 on sitten jo ensimmäinen ja toinen päivä. Se on aika pitkä rupeama se sitten joku se on se lauantai ja sunnuntai. Joo. Ja tässä talvella ne tulee aika paljon noita eri tapahtumia sitten noin. Ja sitten noita SM-hallejahan nyt on yleisradioita, niitä me saada, mutta nuorten SM-hallit, ne tulee Helsingissä, se oli sitten 22-23. päivä oli noin sitten, vai mitenkäs noin nyt oli noin. Joo. Toi vaan, että siinä on onko siinä päällekkäin joku. Mihinkä mä sen hukkasin sen? Niin kahetta, joo. Tosta joo. Joo, sepä on muuten päällekkäin ton kanssa ilmeisesti. Täytyy miettiä ton kanssa mitenkään ton sitten. Joo, tuohan on Tampereella, jos tosiaan, kun sillä on noin Saulin SM-hallit. Joo, ne olisi aika hyvä, että jos kahdesta paikkaa saisi. Siihen nyt ei vielä teknisesti mahdollista vaan toteuttaa noita samanaikaisesti. Se olisi aika hyvä, jos siihen saisi semmoisen. Se edellyttäisi sen, että se tehtäisiin tietokoneelta se striimi silloin OPS:llä, niin siihen sitten toinen kuva tulisi niin kuin Tampereelta ja siinä
vieressä olisi sitten toinen olisi sitten nuorten SM-halleista. Se olisi aika loistavaa, että siinä saisi samaan striimiin kummatkin. Että siinä olisi niin kuin se, jos on kotona, jos on hyvät tietokonevehkeet, se ei tarvitsisi kuin siellä olevat kamerat. Ja, tai, niin kuin, tai siis itse olisi sillä Tampereella, niin sitten se olisi semmoinen että koneelta ja sitten joku, jolla olisi vaikka joku IP-yhtälöä toimiva järjestelmäkamera kuvailemassa siellä, niin sitten olisi se yhteys siinä viivettähän siinä on vähän, mutta sieltä tulisi kuitenkin sitten, niin se tälleen sen on, tämä yksi keinohan siinä tietysti, yksi millähän tuon myös helposti saa, jos on on toi, mikä tämä nyt on, Facebook-puhelu tai joku tämä Facebookin kautta puhelu, niin silloin se videopuhelu esimerkiksi jakaa siihen näyttöön, niin silloin senkin saa silleen, että sä pidät semmoista 8 tuntia videopuhelua sitten se, sillä konstinkin tasaa. Joo. Joo, eipä tossa nyt sen kummempaa taida enää olla sitten, että tossa nyt sitten, niin sit seuraavaan tossa sitten sunnuntain lähetystä, niin silloin siinä 3 aikaa ja mutta kyllä niin kuin tuossa mitä sanoin vielä että se muuttaa se, että toi venyttely muun muassa tai venyttelyoppi paraurheilussa, niin se on tosi vaikeasta saada muutettua, että se kestää kyllä, että saadaan semmoinen että se pelkkä venyttely, mutta se maailmalla on menty siihen just tämän dynaamisen venyttelyyn, niin se on joillekin tosi, no ei pelkästään paraurheilussa, että onhan niitä sitten jotakin ihan harrastepuolelta, niin että yleensä sanomaan, ei kun se on näin ja ei kun se on näin, sitten niin kuin kovastikin siinä sitten, että sen kantansa kanssa ja näin, vaikka se on sitten maailmalla, kuinka näitä, ja nääkin, mitä mä oon sitä kuullut näitä, tai niin kuin näitä oppeja, niin näähän on ihan Suomen kärkipään urheilijoita, ihan maailmanmestaruuksia ja EM:ää voittanut, niin tämän tason että on sieltä niin kuin näiltä on sen kuullut, niin miten se maailmalla on menty tämmöiseen dynaamiseen venyttelyyn, niin noita HKV:ssä esimerkiksi just kesällä opetettiin tätä dynaamista venyttelyä, niin se on kyllä se dynaaminen venyttely, niin se on kyllä se on paljon tehokkaampi. Huomaa, että se roppa, kun oikeasti on niin kuin, siellä ei ole mitään jäykkää. Et silloin, kun siellä on se pelkkä venyttely, niin siitä mitä hyötyy, ja sitten toiseksi tähän saadaan se roppa auki. Että sitä niin kuin sitten myös valmennuksessa niin sitten hyödyntää niin kuin nuorille varsinkin sitten lähtee viemään jo, että ihan nuoresta pitää, että tämmöistä venyttelyä, että se siinä on niin kuin tämä dynaaminen liikkuvuus, niin sillä saadaan kyllä se lihaksisto auki tehokkaasti, että
Mutta ei tos kyllä nyt sen, tähän tos sit tos vielä puoli 12 kello, että olen tos lopettelemaan muutenkin, että joo. Kiitos katsojille ja jaka linkkiä vaan jakoon ja kommentteja noihin videoihin, että mitä mieltä ja joo, mutta siinä ja sitten sen kummempaa, että kyllä täällä tekisi tietysti monenlaista ja kuulet Daily Vessäkin olisi semmoinen 4 tunnin haaste, mutta se on vähän vaikea vaan urheilukanavalla toteuttaa semmoisia, että se olisi niin kuin 6 päivää, pitäisi tehdä 4 tuntia joka päivä, niin se voi olla aika vaikea toteuttaa semmoista. Että ei siinä kyllä, ei varmaan lähetä siihen. Ja sitten vaikka se 1000 saataisiin tuohon D-liveenkin, niin se, ja sitten se verivoitaisiin toi kanava, niin siinä vaan se, kun se pitäisi niitä hostata jotain kanaviin, niin urheilukanaviahan ei suomalaisia kanavia taida oikein olla. Kovin montaa olla näitä tämmöisiä kanavia, niin että joo, että se voi vaan hankala ja peilata joku ja että se on kyllä, että näillä mennään ja on nyt aika hyvä tuo audiosysteemi, että tämäkin toimii, kun me tiedetään, mistä tuo johtuu, että se johto täytyy ottaa irti tuossa, kun se on tuo kamerasovellus päällä ja tuossa testailin, niin melkoisen naurut saada, kun miksi tämä ei kuulu, no ei batteri ollut kiinni. Että siinähän se sitten, että se vaatisi batterin, että se varmasti toimii. Tietenkin, että kun tämmöinen mikrofoni, missä on batterille ja haulikkomalli, niin joo. Joo, mutta moi kaikille ja linkkiä tosiaan jakoon ja sitten viimeistään tuossa sitten sunnuntaina. Moi.